Alun perin mä tulin opiskelemaan sähkö- ja automaatiotekniikkaa. Ja aika nopeasti mä sitten löysin noi IT-puolen opinnot ja kiinnostuin niistä tosi paljon ja vaihoin heti ensimmäisen vuoden jälkeen. No ensimmäisenä vuonna oli aika paljon matematiikkaa ja luonnontieteitä ja kieli- ja viestintäopintoja. Ja niitä taisi jonkun verran olla vielä toisenakin vuonna. Mutta sitten sen jälkeen tulee siellä jotain ohjelmistotekniikan opintoja ja automaatiotekniikan opintoja. Ja suuntautumisvaihtoehtoja meillä ei ole, että meistä tulee kaikista tieto- ja viestintätekniikan insinöörejä. Valinnaisia opintoja taisi olla, olikohan jopa 15 opintopisteen verran. Niitä sai sitten esimerkiksi Campus Onlinen kautta niin kuin eri korkeakouluista valittua ja aika paljon kävinkin itse sitten. Eli mä oon tosiaan toiminut yrittäjänä viime keväästä lähtien ja suurimman osa opinnoista on muutenkin tehnyt töitä. Oon tosi joustavasti saanut käytyä näitä opintoja. Osaan oon tehnyt aika niin kuin etänä jo ennen koronaa ja se ei ole niin kuin missään vaiheessa ollut mitenkään ongelma, vaan se on onnistunut tosi hyvin. Niin oon saanut kaikki sovittua. Ehkä mukavinta on tietysti se, että kun itseä kiinnostaa ne kurssit, mitä on ollut, niin sittenhän se on hirveän kiva opiskella semmoista. On tosi mukavat opettajat ja ryhmät on ollut aina tosi hyviä ja ollut semmoinen yhteisöllinen tekeminen. No mua itse kiinnostaa kaikkein eniten nuo niinku ohjelmistotekniikan kurssit. Ne on ollut kyllä ihan kaikkein mielenkiintoisimpia. Ehdottomasti olen ollut tyytyväinen opetukseen ja erityisesti just tämän joustavuuden takia. Harjoitteluita oli 3 kappaletta. Jokainen taisi olla 10 opintopisteen verran. Ja ensimmäinen harjoittelu meillä sen sai niin kuin hyväksi lukea aiemmasta työstä, mitä on tehnyt. Sitten nämä 2 muuta suoritin putkeen Pyhäjärvellä. Se oli semmoinen kuin M-Solutions. Työtehtävinä tein erityisesti ohjelmistotestausta ja sain olla paljon mukana vähän kaikessa siellä. No Sentriassa ihan parasta on taas sanon sen joustavuuden. Kyllä mä suosittelisin Sentriaa. Tuntuu, että olen löytänyt sen oman alan kyllä.